Moi, mä oon Sami Honkonen. Mä oon viimeiset 11 vuotta ollut hommissa Reaktorilla ja nyt sitten lähdin perustamaan uutta yritystä. Ja näissä puheenvuoroissa niin mä tykkään puhua siitä, että miten ikään kuin semmoinen perinteinen analyysi ja suunnittelu ja strategiatyö ei enää tuota hyviä tuloksia nyt kun ollaan kompleksissa yrityskentässä. Vaan kompleksissa yrityskentässä itse asiassa toimii merkittävästi paremmin kokeilut, eli se, että tehdään mahdollisimman kevyt, halpa, lyhytkestoinen kokeilu ja sitten skaalataan niitä onnistumisia, eli tehdään niistä kokeiluista, mitkä onnistuu, niin tehdään seuraava vähän isompi kokeilu ja täten me löydetään uutta liiketoimintaa meidän yrityksellä. Ja täällä on siis myös merkittävä vaikutus siihen, että miten organisaatioita pitäisi johtaa. Eli semmoinen perinteinen tapa, missä ikään kuin jaetaan vaan organisaatio-osastoihin ja pieniin palasiin ja yritetään hallita niitä yksittäisiä palasia, ei enää tuota hyviä tuloksia, vaan meidän pitäisi kääntyä enemmän siihen, että me suunnitellaan se koko organisaatio lähtökohtaisesti asiakkaan näkökulmasta. Ja se tosissaan tarkoittaa myös, että myös johtajien pitää muuttaa toimintaansa.